Moi, mä oon Tapio Holopainen ja nämä ovat viime viikon ja viime vuosisadan uutiset. Ja koska tämä on ensimmäinen lähetys, niin käydään nopeasti läpi, mistä tässä podcastissa oikein on kyse. Eli joka jaksossa analysoidaan viime viikon tärkeimpiä tapahtumia ja yritetään tarkastella niitä hieman pintaa syvemmältä. Ja koska tämän ohjelman nimi on mikä on, niin joka viikko käydään läpi myös viime vuosisadan uutiset aina yksi vuoden aika kerrallaan. Tänään ensimmäisellä kerralla käydään läpi talven 1900 tapahtumat, seuraavaksi kevään 1900 tapahtumat, sitten kesän 1900 tapahtumat ja niin edelleen ja niin edelleen. Historiaosuus kestää tuollaiset 5-10 minuuttia ja viime viikon uutiset yritetään mahduttaa puoleen tuntiin. Jos ihmettelette, mitä tekemistä viime vuosisadalla on nykyajan kanssa, niin historiaosuuden tarkoitus on antaa hieman perspektiiviä ja kontekstia nykypäivän tapahtumille. Historiasta sen verran, että ihmiset sanovat usein, että tämä tai tuo argumentti on historiaton tai että historia todistaa sitä taikka tätä. Mutta ei historia oikeastaan mitään todista. Eli historia ei ole mikään valkopartainen vanha mies, joka köpöttelee tänne keppi kädessä todistelemaan minun uskomuksiani oikeaksi, vaan historia on kaikki se, mitä on tapahtunut ennen tätä päivää ja kaikenlaista on tapahtunut. Se, mitä historiasta voidaan oppia, on, miksi asiat tapahtuivat niin kuin ne tapahtuivat. Esimerkiksi toista maailmansotaa ei voida selittää vain sanomalla, että se syttyi, koska natsit olivat pahoja, vaan toisen maailmansodan selittäminen pitää aloittaa niistä tapahtumista, jotka edelsivät tuon sodan syttymistä ja natsien valtaan nousua. Yleensä toisen maailmansodan syttymisen selittäminen aloitetaan ensimmäisen maailmansodan päättymisestä ja Saksalle annetuista liian kovista rauhanehdoista. Ja olipa tuo yleisin tapa selittää toisen maailmansodan syttyminen vuodesta 1918 hyvä tai huono selitys, niin joka tapauksessa syyt toiseen maailmansotaan, niin kuin kaikkiin muihinkin sotiin ja tapahtumiin, löytyvät noita sotia ja tapahtumia edeltävistä ajoista. Otetaan toinen esimerkki vielä vähän lähempää. Jos halutaan selittää, miksi Donald Trump voitti Yhdysvaltojen presidentin vaalit vuonna 2016, niin ei riitä, että syytetään sosiaalista mediaa tai haukutaan hänen kannattajiaan salaliittoteoreetikoiksi tai globalisaation häviäjiksi, vaan syyt Trumpin menestykseen löytyvät Amerikan lähihistoriasta ja niistä poliittisista ja kulttuurista muutoksista, jotka edelsivät hänen valtaan tuloaan. Noista muutoksista voidaan mainita ainakin 60-luvulla alkanut kulttuurivallankumous, joka on tarkoittanut käytännössä individualismin korostumista yhteisöllisyyden kustannuksella. Lisäksi 60-luvulla Amerikka uudisti ulkomaalaislakinsa, joka on johtanut ennennäkemättömään maahanmuuttoon Yhdysvaltoihin, jonka seurauksena nuoremmissa sukupolvissa valkoiset ovat jääneet vähemmistöön jo nyt, eli heitä on alle 50% väestöstä. Näiden syiden lisäksi voidaan mainita taloudelliset syyt ja globalisaatio, joka on johtanut teollisuuden työpaikkojen ulkoistamiseen Kiinaan ja muualle Aasiaan, sekä kylmän sodan päättyminen, joka vei Amerikan poliittiselta eliitiltä yhteisen vihollisen, jota vastaan kamppaileminen oli yhdistänyt sekä demokraatteja että republikaaneja vuosikymmenten ajan. Amerikan poliittisen elämän analyysi vaatii tietysti enemmän keskustelua kuin mihin tässä on aikaa, mutta jos ihmiset eivät ole lainkaan perillä edellä mainitun kaltaisista menneisyyden tapahtumista, he alkavat helposti uskoa, että Trumpin voitto johtui Putinin trolleista tai verkossa leviävistä salaliittoteorioista. Tällaiset selitykset johtavat puolestaan poliittisten vastustajien mustamaalaamiseen ja vähättelyyn, koska vastustajia pidetään joko roistoina tai juntteina, jotka äänestävät vain valeuutisten ja salaliittoteorioiden pohjalta. Tähän mustamaalaamiseen ja vähättelyyn vastaa toinen puoli tietysti omalla mustamaalaamisellaan ja vähättelyllään, ja niin yhteiskunta polarisoituu entisestään ja politiikasta tulee vain loanheittoa ja etujen kahmimista omille intressiryhmille. Eli summa summarum. Historian hyöty on siinä, tai se voi olla siinä, että me ymmärrämme paremmin, mitä maailmassa tapahtuu, koska ymmärrämme, mitkä asiat ovat saaneet nuo tapahtumat tapahtumaan. Ja nyt pidemmittä puheitta. Viime vuosisadan uutiset. On tammikuu vuonna 1900 ja Suomen väkiluku on 2 713 000 henkeä. Maamme 8 läänistä suurimmat ovat Vaasan lääni, Turun ja Porin lääni sekä Viipurin lääni. Uudenmaan lääni, jonne kaukaisen tulevaisuuden ruuhka Suomi sijoittuu, jätetään tylysti 6.
Vaikka Uudenmaan lääni ei suuren suuri olekaan, kasvaa pääkaupunkimme kohisten ja Päivälehti uutisoi tammikuun alussa, että Helsingin väkiluku on jo yli 75 000 henkeä. Nuo 75 000 helsinkiläistä ovat ottaneet uuden vuosisadan vastaan sateisessa säässä, mutta arvokkaissa tunnelmissa. Kaupungin kirkot ovat täyttyneet juhlajumalan palveluksista ja esimerkiksi Helsingin uuteen kirkkoon ahtautuu 5000 kuulijaa ja ainakin toinen mokoma pitää tilan puutteen vuoksi jättää oven ulkopuolelle. Kaiken kaikkiaan vuosisadan vaihde sujuu pääkaupungissa rauhallisissa ja juhlallisissa tunnelmissa ja niin kirkoissa kuin toreillakin kaikuvat sekä uskonnolliset että isänmaalliset laulut. Poliittisesti uusi vuosisata ei kuitenkaan ala yhtä rauhallisissa merkeissä, vaan 27. tammikuuta kokoontuvat Suomen suurruhtinaskunnan valtiopäivät avataan kireissä tunnelmissa. Tunnelman kireyden taustalla on vuoden 1899 helmikuussa annettu manifesti, joka suomalaisten mielestä rajoittaa maamme autonomiaa ja on kaiken lisäksi laiton. Helmikuun manifestissa määrätään, että yleisvaltakunnalliset lait, eli lait, jotka koskevat samalla tavalla sekä Suomea että Venäjää, säädetään Pietarissa ja Suomen paikallisessa lainsäädännössä säädetään vain Suomea koskevat lait. Yleisvaltakunnallisissa laeissa Suomen lainsäädäntöelimillä on vain lausunto-oikeus, joka ei sido Venäjää. Venäläisten mielestä kaikki tämä on aivan luonnollista, sillä heidän mukaansa yhdellä valtakunnan osalla ei voi olla veto-oikeutta koko valtakuntaa koskevissa asioissa. Suomen valtiopäivien kielteinen lausunto ei siis estä lain voimaantuloa Suomessa. Rajaa yleisvaltakunnallisen ja paikallisen lainsäädännön välillä ei kuitenkaan ole määritelty, ja suomalaiset pelkäävät, että ilman määrittelyä venäläiset voivat päättää minkä tahansa lain yleisvaltakunnalliseksi, eli Suomea sitovaksi. Venäläiset lohduttavat suomalaisia sanomalla, että todellisuudessa mikään ei ole muuttunut, vaan tsaari on aikaisemminkin saanut päättää, mitkä lait ovat paikallisia ja mitkä koko valtakuntaa koskevia. Suolaa suomalaisten haavoihin hierottiin jo manifestin anto vuonna 1899, kun ministerivaltiosihteeriksi nimitettiin venäläinen Vyacheslav von Pleve. Von Plevessä suomalaisia harmittaa, että hän on venäläinen, vaikka Suomen laki edellyttää ministerivaltiosihteerin olevan suomalainen. Ministerivaltiosihteeri on suuri herra, jonka virasto sijaitsee Pietarissa, ja ministerivaltiosihteerin tehtävä on esitellä Suomen asiat tsaarille, joten ministerivaltiosihteeri toimii linkkinä Suomen senaatin ja Venäjän hallinnon välillä. Ja venäläisen autokratian kaltaisessa järjestelmässä, jossa henkilökohtaiset suhteet ovat äärimmäisen tärkeitä, käyttää ministerivaltiosihteeri Suomen asioiden hoidossa huomattavaa valtaa. Tilannetta voisi verrata siihen, jos kaukaisessa tulevaisuudessa kaikki Suomen europarlamentaarikot ja Brysselissä toimivat virkamiehet korvattaisiin saksalaisilla europarlamentaarikoilla ja virkamiehillä. Juridisesti ei ehkä ole aivan selvää, ovatko manifestin suhteen oikeassa suomalaiset vai venäläiset, mutta loppujen lopuksi manifestin aiheuttamassa kiistassa on kyse siitä, kenelle lainsäädäntövalta Suomessa viime kädessä kuuluu. Venäläisille Pietarissa vai suomalaisille Suomessa, eli käytännössä kiista helmikuun manifestista on luonteeltaan poliittinen ja moraalinen, ei juridinen. Helmikuun manifesti ja valtiopäivien avaus ovatkin aiheuttaneet kaikenlaista parranpärinää ympäri maan, ja esimerkiksi oululainen Kaleva arvostelee voimassa olevista sensuurisäännöksistä huolimatta voimakkaasti kenraalikuvernööri Bobrikovia julkaisemalla tästä tammikuussa pilkkarunoon. Runo on kirjoitettu Kalevala mittaan, ja varsin naivisti siinä syytetään helmikuun manifestista nimenomaan Suomen kenraalikuvernööriä Nikolai Bobrikovia, kun taas tsaarin uskotaan olevan autuaan tietämätön alaistensa toilailusta Suomessa, vaikka helmikuun manifesti onkin nimenomaan tsaari Nikolai toisen antama säädös. Sensuurilainsäädäntöä, josta välittämättä Kalevakin on runonsa julkaissut, kiristetään maassamme entisestään, ja 29.1. Suomessa kielletään asetuksella, että kirjan painaja ei saa painaa aikakauskirjaa tai vastaavaa, joka on aiottu korvaamaan kiellettyä tai lakkautettua aikakausjulkaisua. Jäämme odottamaan, tuottaako sensuuri haluttua tulosta vai nostattaako se suomalaiset entistä hurjempaan vastarintaan. Keskustelua herättävät toki muutkin asiat kuin vain Suomen suhde Pietariin, ja useat valtiopäivän edustajat julkaisevat Aamulehdessä 23. helmikuuta kirjoituksen, jossa he vaativat kieltolakia Suomeen, vedoten alkoholin käytön haittoihin maassamme.
Saa nähdä, saako kieltolakiehdotus maassamme laajempaa kannatusta. Vielä kieltolakia ei kuitenkaan ole saatu voimaan, ja esimerkiksi Otto Hildénin omistama Bodega Española mainostaa Päivälehden etusivulla myyvänsä paljoittain ja vähittäin ainoastaan oikeita ulkomaalaisia viinejä ja väkijuomia. Juotavaa on tarjolla 1900-luvun alun Helsingissä muuallakin, ja Kaisaniemen ravintola, joka on ollut remontin takia suljettuna, ilmoitetaan avatuksi. Historian siivet havisevat taas 124 vuotta myöhemmin, kun sama ravintola avataan perusteellisen remontin jälkeen tammikuussa 2024. Myös mustalaiset ovat nousseet otsikoihin, ja Päivälehti uutisoi helmikuun alussa hallituksen asettamasta komiteasta, joka on saanut valmiiksi mietintönsä maamme mustalaisista. Mietinnössä käydään läpi mustalaisten oloja eri Euroopan maissa ja todetaan muun muassa, kuinka laki ja järjestys ovat osoittautuneet voimattomiksi mustalaisissa tukahduttamaan heidän synnynnäisiä huonoja taipumuksiaan ja tekemään heistä hyödyllisiä yhteiskunnan jäseniä. Toisaalta toivoakin on, ja komitean mietinnön mukaan, missä sivistysmäärä kansassa kohoaa, sieltä mustalaiset ilman muita toimenpiteitä häviävät tai sulavat kansaan, kuten he ovat hävinneet Tanskasta ja Suomen rannikkoseuduilta. Maahan tulevat ulkomaan mustalaiset komitean mietintö neuvoo passittamaan suorinta tietä takaisin rajan yli. Jäämme jännityksellä odottamaan, miten mustalaisten sulautumiselle kansan sivistystason kohotessa lopulta käy. Ja ulkomailta. Maailmalla vuosisata on vaihtunut sotaissa tunnelmissa ja taistelut brittien ja buurien välillä ovat kiihtyneet Etelä-Afrikassa. Buurit, jotka tulivat alun perin Etelä-Afrikkaan 1600-luvun Hollannista, ovat aloittaneet sodan Etelä-Afrikkaa hallitsevaa Britanniaa vastaan. Sodan taustalla ovat 1800-luvun toisella puoliskolla Etelä-Afrikasta tehdyt kulta- ja timanttilöydöt, jotka ovat tuoneet maahan runsaasti englantilaisia uudisasukkaita, jotka ovat levittäytyneet myös buurien maille. Englantilaisten ja buurien välit ovat olleet kirjat jo pidemmän aikaa, eivätkä buurit ole halunneet myöntää esimerkiksi äänioikeutta alueelleen asettautuneille englantilaisille. Lopulta buurit hyökkäävät rajoillaan sijaitsevia englantilaisia varuskuntia vastaan ja buurisota alkaa. Englantilaisten joukkojen mukana Etelä-Afrikkaan saapuu sotakirjeen vaihtajana myös muuan Winston Churchill. Churchill matkustaa brittijoukkoja kuljettavassa junassa, joka jää buurien väijytykseen, ja Churchill joutuu sotavangiksi. Tuleva valtiomies onnistuu kuitenkin pakenemaan ja selvittää tiensä lopulta omiensa luo, laittaa kynänsä takaisin mustepulloon ja liittyy entisenä upseerina armeijaan. Brittiläisen imperiumin itäiseltä laidalta Intiasta kuuluu sitäkin huonompia uutisia, siellä nimittäin kuivuuden aiheuttamat huonot sadot ovat saaneet aikaan pahan nälänhädän alueella. Levotonta on ollut brittien imperiumin lisäksi myös Turkin imperiumissa, ja raportit kertovat sotilaiden ryöstelystä ja omavaltaisuuksista valtakuntaan kuuluvassa Bagdadissa. The Times raportoi Konstantinopolista, että sotilaiden ryöstely on saatu toistaiseksi loppumaan, kun he ovat saaneet osan palkoistaan. Sotien, nälänhätien ja levottomuuksien lisäksi kehityskin kehittyy uudella vuosisadalla, ja moderni teknologia yhdistää pian koko maailman. Tästä esimerkkinä Päivälehti uutisoi, että moninaisten yritysten jälkeen telefoni on saatu vedettyä Brysselin ja Lontoon välille. Eikä edistys ole jäänyt vain Eurooppaan, vaan The Times tietää kertoa, että rautatieyhteys on saatu avattua myös kaukaiseen Khartoumiin Afrikassa. Rautateistä on puhuttu muuallakin, ja kuninkaallisen komission julkaisema tuori raportti kertoo, että Englannin rautatieyhtiöiden palveluksessa oleville työntekijöille saattui vuonna 1898 kaikkiaan 504 kuolemaan johtanutta onnettomuutta. Komissio pitää määrää huomattavan suurena ja ehdottaa parannuksia työntekijöiden turvallisuuteen onnettomuuksien vähentämiseksi. Jotain kontekstia rautateillä tapahtuneisiin onnettomuuksiin antaa, että reilu vuosisata myöhemmin alkaneessa ja 20 vuotta kestäneessä Afganistanin sodassa kuoli kaikkiaan 457 brittiä. Ajan hektisyys ja kiireinen elämänrytmi vaativat toki veronsa muuallakin kuin rautateillä, ja esimerkiksi Saksassa mielisairaalapotilaiden määrä on 30 vuodessa noussut 40 000 yli 115 000. Asiantuntijat syyttävät tästä hermoheikkouden lisääntymistä, johon on syynä ajan kaupunkien kiihkeä elämänrytmi. Urheilun maailmasta kerrottakoon, että nuori amerikkalainen tenniksen pelaaja Dwight Filey Davis on lahjoittanut Yhdysvaltojen ja Englannin välisen tenniskilpailun johdosta 18 kilon painoisen hopeisen pokaalin, joka tullaan tuntemaan paremmin nimellä Davis Cup.
Lopuksi vielä uutisia kulttuurin maailmasta. Yksi kaikkien aikojen kirjallisia suuruuksia, Leo Tolstoi, arvostelee kovin sanoin norjalaisen näytelmäkirjailijan Henrik Ibsenin näytelmää Kun me kuolleet heräämme, sanomalla muun muassa, missä on draama tässä dekadenssissa. Kerrotaan vielä, että Italiassa saa kantaesityksensä Puccinin opera Tosca, kaivosmiehet lakkoilevat Keski-Euroopassa, Havaista tulee virallisesti osa Yhdysvaltoja ja ainakin 1000 ihmisen pelätään kuolleen Gruusian pääkaupungissa Tbilisissä sattuneessa maanjäristyksessä. Ja sellainen oli maailman tila talvella vuonna 1900. No niin, tervetuloa tänne nykypäivään taas sitten, niin ruvetaan käymään läpi näitä viime viikon uutisia. Aloitetaan tuolta Saksanmaalta, jossa Sky News kertoo, että poliisi on ottanut kiinni viime viikolla festivaalilla 3 ihmistä kuoliaksi puukottaneen syyrialaisen miehen. Ja tämä oli tämmöinen terrori-isku, josta islamilainen valtio otti sitten kunnian. Ja nämä oli tämmöisen saksalaisen kaupungin saksalaisen kaupungin nimeltä Solingen, sen 650-vuotisjuhlat, ja sen teemana oli ilmeisesti monimuotoisuuden juhliminen. Ja muuan kanadalainen poliittinen kommentaattori Mark Stein totesi kuivakkaasti, että monimuotoisuus on se paikka, johon kansakunnat menevät kuolemaan, mutta jos ei halua odottaa, niin aina voi mennä sinne monimuotoisuusfestareille kuolemaan. Tästä sen verran että viimeisen 10 vuoden aikana on ollut erilaisia terrori-iskuja eri paikkoihin, mutta myös tämmöisiin musiikkifestareihin. Mä nyt oletan, että näilläkin festivaaleilla soitettiin musiikkia. Näistä tunnetuimmat on siis tietysti Pariis 2015 ollut terrori-isku ja sen jälkeen 2017 sitten Manchesterissa Ariana Granden konserttiin tehty terrori-isku, jossa olisiko siellä kuollut 20 lasta suurin piirtein. Ja nyt oli ihan joitakin viikkoja sitten, niin Viinissä paljastettiin tämmöinen terrori-iskun yritys, tai suunniteltu terrori-isku ton Taylor Swiftin keikalle, ja sitten sen 2 konserttia, jotta se piti olla Viinissä, niin peruttiin. Ja me yleensä ajatellaan sillain, että jos on joku tällainen terrori-isku, joka tulee tämmöiseen musiikkitapahtumaan, me ajatellaan, että nämä muslimit iskee sinne sen takia, että siellä on paljon ihmisiä, joita puukottaa ja ampua ja joita voi räjäyttää sitten kuoliaaksi, sillä saa paljon tuhoa. Ja näin varmaan onkin, mutta tässä on mahdollisesti myös toinen kulma tähän näin, eli esimerkiksi silloin, kun tämä islamilainen valtio oli vielä sillain voimissaan, että sillä oli ihan maa-alue, niin heillä musiikki oli siellä kielletty, ja mun käsittääkseni muutenkin tässä islamissa suhtaudutaan hyvin kielteisesti musiikkiin. Et ei nyt tule mieleen kauheasti vaikka saudi-arabialaisia rockbändejä. Ja Spectatorissa, joka on englantilainen, harvoja englantilaisia laatulehtiä, siellä Gavin Mortimer kirjoittaa kolumnissaan, jonka nimi on The Islamists Want to Silence Music, the way they have free speech. Ja tietysti me voidaan niin helposti ajatella, että se on vain tämmöinen fundamentalistit, pieni vähemmistö muslimeja, jotka haluaa lopettaa musiikin kuuntelemisen tai musiikin esittämisen, ja sitten on tämmöinen valtava massa näitä maltillisia muslimeita ja niin päin pois. Mutta tässä jutussa esimerkiksi tämä Mortimer käy läpi tällaista ranskalaista suurta tutkimusta, jossa kävi ilmi, että 49% muslimikoululaisista Ranskassa on saanut vapautuksen tai hakenut vapautusta musiikin opetuksesta uskonnollisilla syillä. Tietysti nyt 49% on edelleen vähemmistö, mutta sitä ei ehkä enää voi sanoa kauhean pieneksi vähemmistöksi. Että tässä hyökkäyksessä tätä musiikkia ja tästä ylipäänsä kulttuuria vastaan, niin siinä on jotain vastenmielistä. Mutta jos matkustetaan Saksasta takaisin Suomeen, niin meillä pääministeri Orpo käynnisti hallituksen rasismikampanjan, ilmeisesti rasismin vastaisen kampanjan. Ja tässä tähän kampanjaan ottaa osaa valtioneuvosto ja sitten työmarkkinajärjestöt ja urheilu- ja kulttuuri- ja kansalaisjärjestöt ottaa sitten osaa jotenkin tähän rasismin vastaiseen kampanjaan. Nyt tällaisista rasismin vastaisista kampanjoista voidaan sanoa, että joko näihin kampanjoihin on tarvetta tai sitten niihin ei ole. Mutta jos lähdetään siitä, että niihin on tarvetta, niin
johtuu siitä monimuotoisuudesta, jota ne siellä Saksassakin juhli. Eli jos sulla on etnisesti hyvin homogeeninen yhteiskunta, niin kuin se oli vielä, Suomi oli vielä mun lapsuudessani, ja itse asiassa vielä voidaan sanoa, että 2000-luvun alkuun saakka, tällaisille kampanjoille ei ole kauheasti tarvetta edes teoriassa, koska ei ole mitään ihmisiä, joita kohtaan sä voisit olla nyt niin rasistinen, että koko yhteiskunnan ei tarvitse järjestäytyä tällaisen niin kuin rasismin vastustamiseen. Mutta no, meidän yhteiskunnasta on nyt tullut hyvinkin monimuotoinen ja tulee edelleen, ja silloin voidaan kysyä, että miksi, ja se syy siihen tietysti on maahanmuutossa. Ja sitten pitää kysyä, että okei, että miksi meillä sitten on tätä maahanmuuttoa, joka muuttaa tämän yhteiskunnan näin monimuotoiseksi. Ja maahanmuutolle on karkeasti ottaen kahdenlaisia perusteluja. Eli maahanmuuttoa perustellaan, maahanmuutolla on moraalinen perustelu ja taloudellinen perustelu. Ja se moraalinen perustelu menee käytännössä pohjaa käsityksiin tämmöistä jakamattomista ihmisoikeuksista ja Geneven sopimukseen, joka on alun perin kirjoitettu joskus 1950-luvun alussa, jossa käytännössä lähdetään siitä, että jos koet poliittista vainoa tai jotain muuta vainoa kotimaassasi, niin sä oot oikeutettu hakemaan turvapaikkaa maassa, jossa on turvallista, ja sitten sen turvallinen maa on velvoitettu antamaan sulle sen turvapaikan, jos sä todella koet tällaista vainoa. Nyt tämän ilmeinen ongelma on tietysti se, että suurin osa varmaankin maailman maista on sellaisia, joissa on ihmisiä, jotka kokee vainoa syystä tai toisesta, seksuaalisen suuntautumisen tai minkä asian takia nyt hyvänsä. Mutta jos ajatellaan ihan vaan poliittista vainoa ja ajatellaan, että Suomeen tulee joku kiinalainen ja sanoo, että hei, että mä kannatan demokratiaa ja vastustan kommunismia ja siksi mua kotimaassani vainotaan, niin kai hänelle sitten pitäisi myöntää turvapaikka, koska Kiina on kommunistinen diktatuuri ja oletettavasti ihmiset, jotka vastustaa kommunismia ja kannattaa demokratiaa, joutuu siellä vainon kohteeksi. Ja tämän ongelma on tietysti siinä, että kiinalaisia on yli miljardi, ja että jos me yksinkertaisesti vaan sovelletaan näitä sääntöjä, niin sitten kaikilla kiinalaisilla on oikeus muuttaa Suomeen, jos se vaan kertoo semmoisen tarinan, että he kannattaa demokratiaa ja vastustaa kommunismia. Ja koska maahanmuutto kuitenkin pitkälti määrittää sen, kuinka paljon ja minkälaisia ihmisiä Suomessa asuu, joka puolestaan tietysti määrittää, minkälainen paikka Suomeen on asua, niin ei ole kauhean järkevää ulkoistaa tällä päätöksentekoa jollekin sopimukselle, jonka kaikki allekirjoittajat ovat nyt jo kuolleet ja joka allekirjoitettiin maailmassa, joka on aika päivää sitten lakannut olemasta. No joo, tietysti nyt on tietenkin niin, että tämä moraalinen perustelu, tämä ei ole enää niin muodikas. Tämä oli muodikas 2015-2016, mutta ei juurikaan sen jälkeen. Eli samat ihmiset, niin kuin Petteri Orpo, jotka oli vuonna 2015-2016 sitä mieltä, että turvapaikanhakijoiden motiivien epäileminen on rasismia, on nyt sulkeneet itärajan ja haluaa rakentaa sinne aidan. Ja voidaan tietysti kysyä, että kummastakohan maasta tässä nyt oli tulossa voisi tulla oikeita turvapaikanhakijoita, että vuoden 2015 Ruotsista vai vuoden 2024 Venäjältä. Venäjä on myös diktatuuri ja se käy sotaa ja toisinkin Ruotsissa, niin siellä oppositiopoliitikoilla tai hallinnon vastustajilla on paha tapa tippua korkeiden rakennusten yläkerroksista maahan. Että mä en sinänsä halua turvapaikanhakijoita mistään, mutta mun pointtini on se, että jos tässä nyt on joku logiikka, niin minä en ainakaan ole sitä huomannut. Joo, mutta niin kuin sanoin, tämä nyt on mennyt jo pois muodista tämä moraalinen perustelu, ja se varsinainen perustelu, mikä on nyt monta vuotta ollut käytössä, on tämä taloudellinen perustelu, ja tämä taloudellinen perustelu on tämmöinen isojen poikien perustelu, Petteri Orpo ja tämmöiset toimitusjohtajatyypit ja EK:n kaverit ja muut tällaiset, jotka ei usko mihinkään hyttytyttöilyyn, vaan he uskoo talouden realiteetteihin ja kiistämättömiin tosiasioihin ja niin päin pois. Ja sen taloudellisen argumentin taustalla on tietysti alhainen syntyvyys ja siitä johtuva heikkenevä huoltosuhde ja valtion velkaantuminen. Eli se idea on se, että me tarvitaan maahanmuuttajia korjaamaan se huoltosuhde ja pysäyttämään valtion velkaantuminen. Joo. No nyt jos tutkitaan näitä tilastoja sitten vähän tarkemmin, aloitetaan vaikka vuodesta 2008, silloin oli tämä finanssikriisi, että voidaan kai sanoa, että jonkinlainen taloudellinen aika alkoi silloin uudestaan, niin vuonna 2008 ulkomaalaistaustaisia oli Suomessa tilastokeskuksen mukaan 203 000, ja kokonaishedelmällisyysluku, eli se määrä lapsia, minkä naiset keskimäärin synnytti, oli 1,85, joka oli länsimaisittain itse asiassa hyvin korkea. Eli se, että väestö uusintaa itsensä, niin se niin kuin nyrkkisääntö on se, että niitä pitäisi syntyä 2,1 per nainen.
Okei. Sitten vuonna 2023 ulkomaalaistaustaisia on 570 000, eli heidän määränsä on melkein kolminkertaistunut 15 vuodessa. Ja samaan aikaan syntyvyys on tippunut, luen tätä Ilta-Sanomien juttua siitä, 1,26 lapseen per nainen, eli naiset saa nykyään reilu puoli lasta vähemmän kuin ne sai 15 vuotta sitten. Ja samaan aikaan tässä on tämmöinen velkakello-sivusto, mistä voi katsoa että Suomen valtion velkaa, niin valtio on tänä aikavälillä ottanut näköjään 100 miljardia euroa lisää velkaa. Eli jos tämä taloudellisen argumentti on se, että me tarvitaan maahanmuuttoa korjaamaan meidän huoltosuhde ja pelastamaan velkaantuva valtiontalous, niin voitaneen kysyä, että miksi se ei sitten korjaa huoltosuhdetta tai pelasta velkaantuvaa valtiontaloutta. Sen verran tästä, niin jos palataan tähän Petteri Orpon rasismin vastaiseen kampanjaan, niin voidaan ajatella, että Petteri Orpo joko uskoo tällaisiin kampanjoihin tai sitten hän ei usko tällaisiin kampanjoihin. Jos hän ei usko, niin hän voi ajatella, että hänen pitää tällaisia kampanjoita nyt kuitenkin käydä niin kuin ikään kuin suvakkeja tyynytelläkseen ja näyttääkseen, että hän on hyvä ihminen. Tai sitten voi olla, että hän uskoo siihen tässä jutussa, Iltalehden jutussa, niin hän sanoi esimerkiksi, tai sen jutun mukaan hän sanoi, että Suomessa koulutuksessa ja työelämässä on rakenteellista rasismia, mutta vähän epäselvää, miten koulutuksessa ja työelämässä on, varsinkin, että miten sitä voi olla koulutuksessa. Kai näihin lukioihin, ammattikouluun, yliopistoihin pääsee keskiarvolla tai pääsykokeilla. Mutta okei, oli sen asian kanssa miten tahansa. Voisin kuvitella, että Petteri Orpo jossain määrin uskoo näihin asioihin. Että hän uskoo, että meillä on rasismia ja hyvät ihmiset, niin kuin hän, kamppailee sitä vastaan. Mutta vaikkei hän uskoiskaan, niin hän ajattelee varmaan, että kaikki nämä tästä monimuotoisuudesta tulevat ongelmat, nuorisojengit, rikollisuus, mitä tahansa, nämä on ikään kuin semmoinen pieni paha, joka meidän täytyy hyväksyä, koska nämä talouden realiteetit sitä vaatii. Ja se, että nämä talouden realiteetit ei nyt kauheasti tunnu tukevan tätä argumenttia, ei tunnu haittaavan ketään. Ja se henkilökohtaisesti minun varsinaista argumenttini maahanmuuttoa vastaan ei ole taloudellisia, mutta jos haluaa keskustella tästä maahanmuuttoasiasta tai tästä demografisesta muutoksesta, niin silloin pitäisi ymmärtää myös sen vastapuolen argumentit. Ja tämä talouden argumentti on tällainen, se on tämä isojen poikien argumentti, se on se, millä on nykyään väliä. Ja nyt näyttää pahasti siltä, että se ei nyt ihan pidä paikkaansa. Tässä voidaan mä voin pikkasen vielä sanoa tästä, että sitten ihmiset sanoo, että joo, mutta on työperäinen maahanmuutto ja ei työperäinen maahanmuutto. Ja työperäinen maahanmuutto on hyvä ja ei työperäinen maahanmuutto on huonoa. Ja tämä niin pohjautuu sellaiseen käsitykseen, että meillä on tullut vaikka irakilaisia ja somaleja 90-luvun alussa ja he eivät ole kauhean hyvin integroitunut suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja nämä samat ryhmät ei ole integroitunut mihinkään muihinkaan länsimaisiin yhteiskuntiin, että niissä on edelleen korkeat työttömyysprosentit ja ollaan useammin, niin kuin kohtuuttoman usein tehdä rikoksia ja niin päin pois. Ja sitten taas ajatellaan, että työperäistä tulee suoraan töihin ja sitten he integroituu ja bla bla bla. Nyt ensinnäkin tämä integroitumisasia tämän työn kautta on ihan hölynpölyä, eli samaan aikaan kun meille tuli nämä somalit ja irakilaiset 90-luvun alussa, niin meille tuli muun toinen ihmisryhmä, jota on reilusti yli 30 000, ja saatte nyt 5 sekuntia aikaa miettiä, mikä se ihmisryhmä on. 5 sekuntia meni, se oli Inkerin suomalaiset, ja Inkerin suomalaiset on assimiloituneet täydellisesti suomalaiseen yhteiskuntaan. Nyt joku voi sanoa, että hei, ne oli suomalaisia. No niin ne olikin, ja sen takia ne assimiloituikin, että se samanlaisuus on se, mikä on se ratkaiseva tekijä, ei se tuutse töihin vai. Samaten näistä Ukrainan pakolaisia, niin ei kukaan oleta, että nämä Ukrainan pakolaiset gettoutuu Varissuolle tai Kontula-Ostarille ja rupeaa heittelemään poliisia polttopulloilla ja huutaa Allahu Akbar. Tai jos ajatellaan näitä Ruotsin niin sanottuja no-go-alueita, niin jos Ruotsi nyt on se paikka, jossa ruotsalaiset asuvat ja sen Ruotsin tunnusmerkkejä, ruotsalainen kulttuuri ja tavat ja lainsäädäntö, niin nämä no-go-alueet on paikka, missä ruotsalaiset ei asu ja niiden tunnusmerkkejä on toisenlainen kulttuuritavat ja käytännössä myös lainsäädäntö. Ja nämä varmaan on peruja pakolaisten ottamisesta, mutta toisaalta Ranskassa on gettoja ja veikkaa sitten on paljon pahempaa kuin ruotsalaiset getot. Ja näiden gettojen asukit ovat taas työperäisen maahanmuuton tulosta. Silloin alkaen joskus 60-luvulla, kun päätettiin, että Renaultin tehtaat tarvitsee työvoimaa Algeriasta. Eli tämä työperäisen, ei-työperäisen maahanmuuton
ero, niin tämä on ihan fiktiota. Toinen sitten työperäisistä, jos ajatellaan, että sulla tulee, että osa niistä on pidemmän aikaa, osa vähemmän aikaa, ne kaikki lähettää jonkun osan siitä rahastaan kotimaihinsa, onko se 5% vai 50%, en tiedä, mutta joku osuus siitä poistuu. Toinen on se, että jos ajattelet, että se kaveri tulee tänne töihin ja mun mielestä on EK:lla jotain tilastoja, että näiden ihmisten työllisyysaste on vielä 90% 5 vuotta maahantulon jälkeen. Okei, no sovitaan, että se on 90%, sanotaan, että ne tuo kaikki vaimonsa tänne näin, ja kuinka monista vaimoista työllistyy se siinä 5 vuoden kuluessa? No ei juuri kukaan. Et kun sä lasket sen kaverin, joka tuli töihin ja sen vaimon, jos se on töissä ja se vaimo ei, niin niiden työllisyysaste on 45%. Eli jos näiden työperäisten on 99% ja niiden vaimojen 0%, niin se on about 45% se kokonaistyöllisyysaste, mikä me siitä saadaan. Edelleen mun varsinainen argumenttini ei ole taloudellinen, mun argumenttini on se, että on täysin perversiä antaa oma maansa pois, mutta ehkä siitä argumentista sitten joskus vähän myöhemmin lisää. Sitten muita tapahtumia maailmalla, niin täällä Telegramin johtaja, joka on tämmöinen, Telegram on tällainen, mulla varmaan on se kyllä puhelimessa, mä en ole kauheasti käyttänyt, mutta se on tämmöinen Twitter-tyyppinen alusta, tai X-tyyppinen alusta, jolla on 900 miljoonaa käyttäjää. Se perustaja on aikanaan perustanut, se on venäläinen kundi, sen nimi on Pavel Durov, ja sillä on myös semmoinen sivusto kuin Kontakte, tai Kontakte on niin venäläinen Facebook, mä en tiedä mikä sen kohtalo on nykyään, mutta semmoinen tosiaan, ainakin aikaisemmin oli Venäjällä tosi suosittu. Ja hänet pidätettiin Ranskassa, myöhemmin vapautettiin, mutta se ei saa poistua maasta, että siellä on joku tutkinta käynnissä. Ja ilmeisesti tässä tutkinnassa nyt on kyse siitä, että se ei ole tehnyt yhteistyötä eri viranomaisten kanssa, nyt tämän BBC-jutun mukaan johonkin lapsipornojuttuun tai tällaisiin liittyen. Ja no en osaa tästä sanoa sen kummemmin mitään, mutta tässä oli sitten, jotkut ovat osanneet, esimerkiksi Rumblen pääjohtaja sanoi, että hän lähti Euroopasta, ja tämä Rumble on samanlainen kuin, tämä on tämmöinen niin kuin oikeiston YouTube, että se on semmoinen niin kuin rumble.com, varmaan tämä videonkin lataan sinne Rumbleen myös, jolla on vähän niin kuin, joka ehkä sallii sitä moninaisuutta enemmän kuin YouTube siellä. Ja niin, no se on lähtenyt Euroopasta, ja tämä pääjohtaja, hän niin kuin ikään kuin tässä tahtoo sanoa mä luen tätä MSN-juttua, että hän nyt tahtoo sanoa, että tämä on tämmöinen Ranskan valtion sensuurikampanja tätä Telegramia vastaan, joka se saattaa olla, en osaa sanoa. Mutta tästä Rumblesta sen verran ja Ranskasta, että Wikipedian mukaan niin 2022 niin marraskuussa 2022 niin Rumble kiellettiin Ranskassa, että sä et voi katsoa sitä Rumblea siellä. Ja jos tuntuu niin kuin siltä, että no joo, että Rumble on varmaan kuin kauhea saitti, niin sä voit täällä Suomessa mennä ihan rauhassa rumble.com ja ruveta katsomaan videoita siellä. Ja tämä syy, minkä takia se kiellettiin siellä Ranskassa, oli se, että siellä oli näitä jotain Venäjän valtiollisia toimijoita Rumblessa, ja se Rumble ei suostunut niin kuin heidän tilejään lopettamaan. Ja tietysti tässä voimme tietenkin ajatella, että ovatko he ryssänkätyreitä siellä Rumblessa, mutta toisaalta sitten toukokuussa 2024, eli viime toukokuussa, niin Rumble kiellettiin myös Venäjällä. Luulisin, että tämä olisi vienyt nyt sen ikään kuin veisi pohjan siltä Ranskan päätökseltä kieltää se Rumble Ranskassa sillä perusteella, että se on joku Venäjän, tai että se sallii tällaisten Venäjän valtiollisten toimijoiden toimia siellä, että se olisi ikään kuin tämmöinen venäläisten niin kuin Venäjän kätyri, jos ei se saa siellä Venäjälläkään toimia. Joo, näistä vaikea sanoa näin kaukaa ja etäältä näistä, mä oon pikkasen huolissani kyllä henkilökohtaisesti tästä, että me hirveästi niin kuin, että jos halutaan joku sulkea joku alusta tai mikä rajoittaa sananvapautta, niin totta kai sä aina sanot, että
joo, että siellä on lapsipornoa ja niin päin pois. Nyt se oli 900 miljoonaa käyttäjää, varmaan siellä on levitetty lapsipornoa, en epäile sitä hetkeäkään, mutta toisaalta kyllä siis Postikin on varmaan välittänyt lapsipornoa, että varmaan on ihmiset lähettänyt toisilleen ikäviä kuvia postin välityksellä, ja se ei tarkoita sitä, että niin kuin poliisi voi käydä availemassa mun kirjeitäni. Tietysti tämä kaikki vaatii enemmän keskustelua ja mulla ei ole mitään valmista vastausta siihen, mutta mä oon pikkasen niin kuin huolissani tästä ikään kuin tämmöistä halusta, mikä on nyt ollut useita vuosia jo niin kuin ikään kuin ilmassa kaikkialla, että leimata erilaiset mielipiteet vihapuheeksi tai salaliittoteorioiksi tai jotain vastaavaa. Että se helposti, kun lähdetään sille sensuurin tielle, niin on hirmu vaikeaa sitten tulla sieltä enää takaisin. Ja olisin tämän asian kanssa aika varovainen. Joo, otetaan viimeisenä juttuna vielä sitten tämmöinen tämä Alexander Stubbin puhe, eli Alexander Stubb oli pitänyt joitakin päiviä sitten suurlähettiläspäivillä puheen, ja tässä ilmeisesti hän nyt linjasi tätä omaa ulkopoliittista linjaansa tuoreena presidenttinä, ja tässä joku näistä asiantuntijoista, joka Ilta-Sanomilta tätä arvioi, niin että hänen linjansa on tähän arvopohjainen realismi, mitä se nyt sitten mahtaa tarkoittaakaan. Mutta Alexander Stubbista sanottakoon sen verran, että muistan 2008-2009, kun hän oli ulkoministeri, niin hän halusi viisumivapauden Venäjän kanssa. Ja Stubb on mun käsittääkseni tämmöinen, mitä nyt sanotaan klassiseksi liberaaleiksi ja tämmöiseksi, että se on koulutettu Jenkeissä ja osaa monia kieliä ja sillä on englantilainen vaimo, että hän on hyvin tämmöinen kansainvälinen globaali tyyppi, monella tavalla varmaan niin kuin positiivisessa mielessä niin kuin sitä. Ja mä luulen, että hän on varmaan niin kuin sitä ikään kuin sukupolvea ja hän edustaa sitä maailmankuvaa, joka oli vallalla varsinkin 90-luvulla, vielä 2000-luvun alussa, ehkä jossain määrin vieläkin, jossa ajatuksena oli, että kun me tuodaan Venäjä meidän lähelle, tai kun me tuodaan Kiina meidän lähelle, kun me tuodaan arabimaat tai muslimit meidän lähelle, niin ne näkee, miten hieno järjestelmä tämä liberaali demokratia on, ja näistä kaikista maista tulee liberaaleja demokratioita, eli esimerkiksi tämä halu viisumivapauteen Venäjän kanssa, niin mä luulen, että hänellä oli sellainen, että kun me tuodaan sitä meidän lähemmäksi, niin niitä ihmisiä lähemmäksi, niin ne omaksuu meidän arvot ja se Venäjä muuttuu meidän kaltaisemmaksi. Mä muistan joskus että mä puhun hyvin huonoa Venäjää kyllä, mutta että Venäjällä on ollut puhetta siitä, että niin kuin, miten sitä sanottiin, että когда Россия станет нормальной страной, tai jos se nyt lausutaan noin, mutta se niin kuin tarkoittaa sitä, että milloin Venäjästä tulee normaali maa. Että Venäjällä oli, mä muistan joskus puhuttiin tätä, että milloin meistä tulee niin kuin normaali maa. Ja no ei siitä nyt, mikä nyt on normaalia ja mikä ei, mutta nyt siitä ei ole. Nyt se käy sitä sotaa siellä Ukrainassa, joka on täysin älytöntä minusta millä tahansa mittareilla mitaten. Mutta tästä Stubbista ja sen verran, ja minkä takia mä otin tämän tällaiseksi viimeiseksi uutiseksi tässä viime viikon uutisissa, se, että Stubb on suhtautunut Venäjään yhdellä tavalla. Okay. Nyt hän suhtautuu siihen toisella tavalla. Ja nyt voidaan tietysti sanoa, että okei, no niin kaikki muutkin suhtautuu, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja kaikki niin kuin muutti käsitystään. Mutta on hyvä, että ihmiset kykenee muuttamaan käsitystään asioista, kun maailma muuttuu. Ja mä tuun tähän maahanmuuttoasiaan, niin tämä on, siis totta kai mä voin olla tässä maahanmuuttoasiassa itse väärässä, mä oon ollut väärässä ennenkin monissa asioissa, mutta jos mä oon siinä oikeassa, ja mä nyt pelkään pahoin, että mä olen, että se tarkoittaa, tämä maahanmuutto ja demografinen muutos tarkoittaa sitä, että Suomi hajoaa etnis-uskonnollisten ryhmien tilkkutaikiksi. Jos nyt oletetaan, että mä oon oikeassa, ja Petteri Orpon ja Alexander Stubbin ja ylipäänsä poliittisen, taloudellisen kulttuurin, eli on vähän vaikea ymmärtää sitä, mitä nyt oikein on tapahtumassa, niin on aivan mahdollista, että nämä ihmiset muuttavat mieltään. Ihan samalla tavalla, kun on muutettu niin kuin mieltä suhteessa tähän turvapaikanhakijoiden vastaanottamiseen, varsinkin itärajalta, ihan samalla tavalla kuin on muutettu mieltä suhteessa Venäjään, niin
tässäkin voidaan muuttaa mieltä. Ja sanotaan että loppuun, että mun tarkoitukseni ei ole sanoa, ja varmasti Aleksander Stubb tietää tämä aivan mainiosti, varmaan paremmin kuin minä, me ei ole niin, että mikä ikinä meidän suhtautuminen Venäjään on nyt, että sen täytyisi olla samanlainen nyt aina ja iankaikkisesti, vaan sillä, miten nämä maat toimii, miten ihmiset toimii, minkälainen tilanne on maailmassa, niin tämän täytyy vaikuttaa siihen, miten me suhtaudutaan muihin maihin ja kansoihin. Joo, ei mulla nyt taida olla sen enempää uutisista tältä viikolta, tai viime viikolta, että kiitoksia tästä